Hei, olen Maria Kalaniemi ja jännittävän edessä odotan mielenkiinnolla keskustelua Tommin kanssa. Tervetuloa. Kiitos. Tosi kiva, että sä tulit. Kiitos, kun sain tulla. Samalla mä tiedän, että sulla on suruaika. Haluan esittää surun valittelut myös tässä, vaikka olen sen muutenkin tehnyt, mutta nyt. Lämmin kiitos. Kyllä. Äitini lähti tuon ilmaisiin pari viikkoa sitten. Joo. Pitkän matkan jälkeen hän sairasti Alzheimerin tautia. Voisiko sanoa näin, että sen pitkän kaavan mukaan. Joo. Mehän ollaan tunnettu aika pitkään. Ollaan. Haluatko kertoa, että missä merkeissä? No kyllä. Mulla on ollut ilo tutustua sinuun terapian kautta. Olen käynyt luonnasi monta vuotta ja myöskin suosituksestasi lähdin mukaan ihminen tavattavissa koulutukseen. Ja siinäkin pitkän kaavan mukaan, että valmistun toivottavasti nyt keväällä terapeutiksi. Huikea juttu. No on se. On se, näin se on. Kyllä. Matka on ollut monisävytteinen. Tiedän aika monta vaihetta, jotka sulla on ollut. Mä ajattelin, niin kun, voisit sä vähän kertoa siitä sun lähtökohdista ja lapsuudesta, niin siirrytään pikkuhiljaa sieltä sitten eteenpäin, mutta vähän niin kuin taustaksi. No joo. Mä kasvoin Espoon Kilossa. Siellä meillä oli rintamamiestalo, jonka mun isoisä oli mukana rakentamassa, että hän oli sodassa hän ehti sitten kuolla ennen kuin synnyin ja meidän huusollissa asui sitten lisäkseni sitten mummo Astrid. Sitten oli äiti ja isä. Ja hyvin vahvasti tuli myöskin sitten pikkuhiljaa tämä musiikki mukaan, että mä oon laulanut ihan pienestytöstä saakka kuulemma. Ja sitten tuli tuo mun toinen keuhko, eli harmonikka tuli sitten mukaan jo 8-vuotiaana, että sehän vei sitten semmoiselle kans matkalle, mistä nyt ei ollut, en osannut kuvitellakaan, että mihin se vie. Ja myöskin siihen matkaan kuului myöskin se, että olin ainoa lapsi, ja mua on aina rakastettu kyllä ja mä oon ollut tosi kannettu siellä kotona. Mutta meillä oli myöskin sitten tuo virtahepo-ilmiö siellä kotona, että isä oli mulle myöskin erittäin rakas ja me ei paljon puhuttu koskaan isän kanssa johtuen siitä, että hän oli, voisiko sanoa, aika vahvastikin alkoholisoitunut. Mutta se, mikä meitä yhdisti, oli se musiikki. Joo. Ja haitari. Ja harmonikka. Millä tavalla se tehtiin? No se oli kyllä, mun menee kylmät väreet. Että siis se on se musiikin voima. Se, kun ei sanoja oikein riitä, niin se musiikki yhdisti meitä. Että kun meillä oli siellä kotona niitä hetkiä kahden kesken isän kanssa, niin minä soitin ja isä itki. Ja mä en päässyt montaa tahtia jostain ihanasta rantakoivun alla valssista, kun isän jo kyyneleet valu. Ja ne ei ollut mitään siis sellaista niin kuin, surkuttelua, vaan se oli sitä elämän kaihoa. Ja mä jollain lailla sen pienenä tyttönä jo oivalsin, että musiikki on niin paljon muuta kuin pelkästään, että löytää ne oikeat näppäimet. Että siinä on kysymys paljon suuremmista asioista. Mä muistan, että jotkut muutkin itki, kun sä soitit. Kyllä, joo, kyllä. Että sitten mä olin siellä, isä oli kotoisin tuolta Juvalta ja siellä on paljon ihania rakkaita ihmisiä. Ja sitten kesäsin, kun käytiin siellä Juvalla, siellä
kotitalolla, niin muistan myöskin, että isän veljekset istuivat siellä rappusilla ja mä soitin semmoisen pihakoivun. Kuinka niitä oli? 7 veljestä. 7 veljestä. Joo. Niin tuota, niin sama ilmiö. Minä soitin ja, niin. ja kyyneleet valui veljeksillä. Että ne on semmoisia kohtaamisia, mitkä on seurannut mua kyllä koko elämän ja asettanut myöskin elämän semmoisiin uomiin. Saatko sä kiinni, niin kuin, että semmoisiin uomiin, että eihän silloin mulla tietysti ollut semmoista tietoisuutta, mitä tapahtuu, mutta tiedostin sen, että ihminen koostuu tunteista. Oliko se jotenkin niin, että sä olit semmoisesta suvusta, se isän suku, jossa tavallaan niin kuin ne tunteet hukutettiin siihen juomiseen. Ja että niitä ei, niin kuin, ei ollut luontevia tapoja ilmaista tunteita. Ja sitten kun sä ilmestyt siihen suloisena tyttönä, joka soitti taivaallisesti, niin se avasi ne sulut. Kaikki ne patoutuneet tunteet, jotka ei ollut löytänyt muita kanavia. Niin, se saattaa hyvinkin olla. Ja meillä on kyllä ollut näin, että se musiikki on ollut semmoinen monessakin yhteydessä se, mikä sitten vapauttaa. Joo. Että niitä tunnepatoumia. Mutta niin kuin isän kohdalla, niin olihan, hän oli hyvin eläväinen ja myöskin siis hänellä oli ihana huumori. Ja niin kuin näillä veljeksillä ylipäätänsä, että myöskin se semmoisena voimavarana kylläkin. Mutta tietysti, kuten tiedämme, niin alkoholismi on myöskin sairaus. Joo. Ja kun sitä seuraa pienenä tyttönä, pienenä lapsena, niin aika kädetönhän siinä sitten on, että huomaa vaan, että kaikki rupeaa voimaan vähän huonosti. Mut siitä hanurista tuli, tai harmonikka, kumpaa sä käytät? No harmonikka, haitari, joo. Niin. Harmonikasta tuli tavallaan semmoinen ehkä turvallinen tapa tunnetasolla liittyä perheeseen ja muihin. Kyllä. Ja ehkä suhun itteesi myöskin, että sä ilmasit, käytit äsken sanaa toiset keuhkot, niin sä niin kuin niiden avulla jollain tavalla niin kuin ilmaisit itteesi. Kyllä. Joo, kyllä, juuri näin. Mutta kävikö siinä jotenkin sit niin, että sä jäit itse ihmisenä niin kuin harmonikan taakse jotenkin piiloon? Et tullut niin hyvin näkyväksi, että se tuli tavallaan niin kuin mutkan kautta esille. Kyllä. Varmaan osittain näin ja tietysti se, niin kuin sanoin tuossa, niin eihän meillä kukaan odottanut, että mä sitten kuljen paljon soittamassa ja tulee tuota esiintymisiä ja näin, että se tuli semmoisena yllätyksenäkin. Siellä alussa oli suuri yllätys, silloin kun sä olit 17-18. Kerrotko siitä vähän, mitä tapahtui? No joo, että silloin 18-vuotiaana osallistuin historian ensimmäiseen kultainen harmonikkakilpailuun. Ja kilpailu oli tuolla Ikaalisissa ja siellä oli ystäviä mulla myöskin kilpailemassa ja mua jännitti kovasti. Ja en kokenut olevani millään lailla semmoinen kilpahevonen, että mua jännitti kovasti ne kilpailut, mutta siinä kävi sitten niin, että mä voitin sen kisan. Ja oli jotenkin, se jäi niin elävästi mieleen, kun mä tulin sitten busseilla kotiin Ikaalisista. Ja yksin bussilla. Ja mä olin saanut sitten kukkia ja sen sellaisia. Ja mä harmonikkani kanssa tulin. Ja se bussi pysähtyi johonkin välillä. Siis jollekin pysäkille ja missä oli sitten, tuli kyytiin sitten muita myöskin ja sitten oli yksi nainen, joka sanoi, että hetkinen bussikuskille, että hän haluaa mennä ostaa tuolle tytölle kukkasia. Niin hän meni siihen kauppaan vielä ja tuli mun luo kukkakimpun kanssa ja se oli jotenkin mulle semmoinen näkyväksi tuleminen. Ja mä kuulin yksin sitten sitä kotitietä siellä kilossa kukkieni kanssa
ja tuota, harmonikkakainalossa. Ja niin, että sehän oli semmoinen näkyväksi tuleminen kyllä. Mm. Mm. Mutta sähän et ollut alunsi niin kuin tuettu ja näkyvä kotona, että yhtäkkiä sä näyt maailmalla. Mm. Ja kun tulit kotiin, niin olit edelleen jollain tavalla näkymätön. Eikö se niin mennä? Ei, joo, että sitten tietysti kotona odotti kukkakimppuja ja onnitteluja paljonkin. Ja silti juuri se tietynlainen onttous, mikä mulla, mitä mä olin kantanut mukana, niin se vaati vielä sit pitkän matkan. Mm. Mm. Mut tulee itse mieleen yksi oma kokemus, kun vähän soitin pianoa nuorena ja klassista pianoa. Ja sit piti osallistua tämmöiseen kykyjen etsintäkilpailuun. Mm. Mä olin harjoitellut Chopinin minuuttivalssia varmaan kuukausi kaupalla ja 7 tuntia muistan soittaneeni harjoitelleen yhden päivän aikana. Ja sitten mä olin niin äärettömän hermostunut ja jännittynyt, kun piti mennä esiintymään. Mä sanoin mun äidille tästä. Niin se antoi mulle semmoisen vihreän pienen pillerin, että ota toi ennen kuin menet esiintymään. Se on niin kuin hänen tapansa sitten auttaa. Just näin. Ja mä otin sen vihreän pillerin ja soitin sen Chopinin minuuttivalssin ja sitten kun mä menin pianon ääreltä istumaan siihen etupenkkiriviin, niin se jysähti päin. Mä olin unohtanut puolet kappaleista. Just. Mut sullahan tuli sitten valtava menestys niin kuin monella tavalla ton esiintymisesi kautta. Eikö tullut? Joo, että pyrin sitten Sibelius Akatemiaan vasta perustetulle kansanmusiikkiosastolle, jonne pääsin silloin myöskin samana keväänä. Ja siinä tapahtui myöskin semmoinen, että se oli aika monen kevät, nimittäin oli tämä kultainen harmonikka. Sitten pyrin Sibelius Akatemiaan ja sitten mun rakas mummonihan jäi junan alle silloin just toukokuussa. Että siinä tapahtui monenlaista. Ja se mummo, joka oli... Tuli sielu mun koko haitarin takana. Niin. Joo. Että mummo Astridhan oli kyllä semmoinen niin kuin tulisielunen musiikin rakastaja ja hän osti ensimmäisen harmonikkani. Joo. Mm. Niin siinä tapahtui monenlaisia, mutta pääsin sitten Sibelius Akatemiaan ja se oli ihana semmoinen uusi vaihe. Tuli paljon muusikoystäviä ja siihen aikaan meille ei ollut mitään brändäystä tai sen tapausta, vaan se lähti sitten omalla tahdillaan se mun muusikon urani eteenpäin ja sain oppia valtavasti uusia asioita ja sitten tuli monenlaisia bändejä ynnä muita, missä oli ilo soittaa ja tutustua muusikoihin. Mm. Mutta oliko siinä edelleen kuitenkin se asetelma jotenkin, että sä liityit maailmaan sen harmonikan kautta? Kyllä. Että sä olit ikään kuin edelleen piilossa ihmisenä. Joo. No se mun, siis jos tästä niin kuin avaa, niin mä koen sen näin, että tietysti me ihmisetkin ollaan temperamentiltamme monenlaisia, erilaisia. Mutta se, että minussa oleva semmoinen suorittaja kanssa oli hyvin vahva. Joo. Ja semmoinen tietynlainen perfektionismi ja että olen hyvä sen kautta, kun mä soitan hyvin ja niin poispäin, jolloin se aiheuttaa sen piilossa olemisen, jos sä saat kiinni. Joo. Sehän oli mullakin se, kun se oli pelkkään niin kuin teknistä. Niin. Että siinä ei ollut missään vaiheessa ketään mulla ollut, joka olisi ollut minusta kiinnostunut ihmisenä, joka soitan. Vaan se oli vaan semmoinen niin kuin suoritus, joka oli kylmä ja joka myös johti sitten siihen, että mä jätin koko homman. Vai kiinnostanut. 17-vuotiaana kävelin ulos musiikkiopistosta ja
en koskaan tullut takaisin. Mm. Mm. Mä en ymmärtänyt sitä silloin, miksi mä näin tein. Joo. Mutta nyt mä ymmärrän. Joo. Joo. Ja mitä sä sit niinku tarvinnut siinä? Jonkun, joka olisi näyttänyt, että ei se soittaminen ole pelkkää niinku teknistä osaamista ja suorittamista, vaan että ja ensinnäkin se, että millaisesta musiikista mä ylipäänsä tykkään. Mm. Se oli isketty siihen se klassinen musiikki ja siitä piti tykätä. Mm. Ja ei mulla varmaan ollut semmoista niinku lahjakkuutta, että se olisi sitten, lahjakkuus olisi voinut kantamaan, vaan siis mua ei mikään kantanut. Se oli vaan se suoritus, joka sitten niinku tuntui niin kuivalta. Ja, että ainoa viisas teko oli se, että mä lopetin sen sitten lopulta. Mutta se jäi moneksi vuodeksi vaivaamaan, että miksi, on mun tossa vieläkin piano. Miksi mä en koske sitä, miksi mä käyn, mä soitan kerran vuodessa, saatan soittaa. Mutta se on siinä. Joo. Enkä mä soita enää mitään klassista, vaan se on niin kuin semmoista niin kuin, no mikä se on se sana, improvisaatiota. Joo, joo. Mutta sullahan sitten niin kuin tuli menestystä monella eri tavoin, pikkuhiljaa muusikkona ja säveltäjänä, eikö niin? Kyllä. Kyllä. Suurtakin menestystä. Mm. Hmm. Kyllä. Kehtaat sä niistä puhua? Mä tiedän, että sä oot todella vaatimaton ihminen, mutta jos sä jotain kertoisit. No tota, no mä voisin sanoa näin, että jos ajattelee, lähtee tästä niin kuin viime vuosista, kun on tullut isojakin palkintoja ja mua on palkittu muusikkona, niin tietysti se tuntuu tosi, siis suurelta ja ihanalta. Mutta tähän liittyy myöskin se, että niin kuin me puhuttiin tai ollaan tässä keskusteltu siitä, että kyllä musiikki ennen kaikkea on mulle semmoinen väylä omien tunteiden purkamiseen ja niiden esille tuomiseen, että nämä palkinnothan on aivan huikeita ja mä oon niistä sydämeni pohjasta kiitollinen. Silti se, että minkä takia mä teen musiikkia, on juuri se väylä tunteisiin. Joo. Ja että mä saan jakaa ihmisten kanssa tätä mun musiikkia. Joo. Jakaa, kohdata ihmisiä ja... Hmm. Voisiko se olla niin, että se tavallaan se sun musiikin eleganssi ja lyyrisyys ja puhuttelevuus osittain nousee siitä, että kuulija vaistoa sun tunteet niiden takana, että sä ilmaiset itsestäsi jotain. Hmm. Kyllä. Näin se on varmasti. Ja sitten tässä tullaan just siihen semmoinen pitkä silta tavallaan taakse siitä, mistä mä puhuin, että nuo mun kohtaamiset jo pienenä lapsena siitä, että se musiikki, minkä mä oon soittanut tai laulanut silloin, tietysti se on ollut vaatimatonta silloin, mutta kuitenkin, että se on herättänyt jo silloin tunteita ihmisissä. Mm. Niin se on jäänyt tonne minuun se, että ja musta on ollut semmoinen myöskin niin kuin tarve purkaa omia tunteita, että se on semmoinen niin kuin kohtaaminen, tunteiden kohtaaminen. Niin. Ja mä mietin, että kun sä voitit sen kilpailun silloin nuorena, olisiko siinä ollut myös jo läsnä se, että sä soitit niin herkästi jotenkin, että siihen valu haitarin kautta, hanurin harmonikan kautta tuli sun tunteet. Kyllä. Ja ihmiset niin kuin vaistoo sen. No kyllä mä näin koen. Joo. Ja kyllähän mua on sitten määritelty sillä lailla myöskin, että Maria soittaa tunteellisesti ja herkästi. Että ja läsnäolossa. Niin. Koska mä muistan, kun sä toit kerran, sovittiin, että sä tuot sen harmonikan tuonne vastaanotolle ja sä soitit, niin mä olin ihan puulla päällä lyöty. Mikä läsnäolo, mikä intensiivisyys ja mikä nöyryys. Mm. Aivan uskomaton kokemus. Ja sitten mä pyysin sut soittamaan vaimoni hautajaisiin. Ja sä teit sen samalla tavalla siellä kirkon edessä. Mm. Että se oli kokemus. Mm. Että kyllä mä näin heti, että sä oot niinku mestari. Mm. Mä en tiennyt sitä. Mm. Tyhmyksissä niin mä luulin, että sä oot joku semmoinen harmonika niinku harrastelija. Ja soitti, että sä soitat mulle jotain, niin mä olin ihan... No, mutta se oli ihana hetki, kun mä sain, taas tässä tullaan myöskin siihen, että nämä asiat kulkevat niin kuin käsi kädessä, tiedätkö, että mä sain näyttäytyä sinuun
sinulle siellä niin kuin vastaanotolla, että mulla oli se haitari mukana. Joo. Niin kuin myöskin, että me ollaan kokonaisia, että kuka tekee mitäkin asioita, mutta että mä sain näyttäytyä siinä kokonaisuutena. Niin. Se oli mulle huikeeta. Niin. Ja sitten just se sinun kommenttisi. Ja, että sä näit mut. Joo. Myöskin muusikkona. Ja, joo. Niin, kokonaisuutena. Että sitä me tarvitaan. Kyllä. Että meidät nähdään kokonaisuuksia. Joo. Mutta sittenhän sun alkoi tapahtua pikkuhiljaa se, että sä rupesit niin kuin ihmisenä kuoriutumaan esiin sieltä harmonikan takaa. Mm. Mikä sen aiheutti ja miten se tapahtui? Tai ei aiheutti, vaan sai aikaan. Mikä siihen johti? No kyllä mä ajattelen näin, että siis olen saanut elää tosi rikkaan elämän ja monisäikeisen ja monivivahteisen, että on ollut niin sanotusti aaltoja kukkulaa. Mm. Niin siellä jossakin sisällä on ollut kuitenkin sellainen olo, että muun muassa, että mä oon ollut aika vakavastikin siis lähes riippuvainen, joka sit rajoittaa ja kontrolloi monellakin lailla sekä itseäni että osittain myöskin muita. Niin sen purkaminen sit sitä kautta, että lähdin tutkimaan itseäni. Joo. Tämän koulutuksen kautta esimerkiksi. Joo. Mitä se oli se itsesi tutkiminen? Mitä sieltä löytyi? No sieltä on löytynyt niin paljon ja matkahan jatkuu. Mutta ennen kaikkea just se, että me ollaan niin kuin ihmisiä ja sen hyväksyminen että niin kuin omalta kohdaltani, että se on ihan ok, että olen tällainen kuin olen ja että olen tällä matkalla ja että suostun myöskin tutkimaan pikkuhiljaa minua ja siis samalla, niin kuin, että suostua niin kuin, tutkimaan myöskin niitä kipukohtia. Joo. Mä mietin sitä, että kun sä rupesit fokusoimaan katseesi pikkuhiljaa niin kuin itteesi, rupesit tutkia, että kuka on se, joka on tämän haitarin takana, niin sehän johti semmoiseen valtavaan niin kuin muutosprosessiin sinussa, joka on vuosia vyörynyt niin kuin aika rajullakin tavalla eteenpäin. Mm. Niin muuttiko se sun soittamista, sun esiintymistä? Millä tavalla sä niin kuin koet, että olitko enemmän läsnä esimerkiksi suoraan vai näetkö siinä mitään, että miten se muutti sitä taiteen tekemistä? No tässä olisi kiva kuulla sinun siitä, että miten sä kirjoitat, mutta että mitä siinä tapahtuu. Mutta että, niin kuin kyllä mä koen näin, että mistä tästä aikaisemmin puhuttiin, että siis se läsnäolo mun muusikkoudessa ja soittaessa on kyllä aina ollut hyvin vahva. Joo. Että ennen kaikkea se on ollut just sitä, että sen tutkimista, että se on ihan ok olla myöskin ilman sitä soitinta. Joo. Ja mulla on oikeus myöskin ilmaista itseäni muullakin lailla. Joo. Kun sen harmonikan kautta. Joo. Ja nyt sä siinä kävisit niin, että kun sä tavallaan kun löysit itsesi sen harmonikan takaa, niin sä rupesit löytämään niitä oppilaita myöskin sen harmonikan takaa, Sibelius Akatemia. Siitä kehittyy uusi toiminta sun, eiks niin? Kyllä. Joo, että mun yksi vahva osa mun uraani on aina ollut myöskin pedagogin työ. Mä rakastan opettamista ja mä opetan Sibelius Akatemiassa muun muassa, niin siihen rinnalle nousi sitten myöskin mahdollisuus pitää mentorointia, eli tämmöisiä dialogisia keskusteluja opiskelijoiden kanssa, että sut nähdään ja
nähdään siinä myöskin kokonaisuutena ilman sitä soitinta. Niin. Ja se on kyllä ollut saanut tosi ihanan vastaanoton. Ja että se on väylä myöskin siihen muusikkouteen ja vapautua muusikkouteen. Niin sä oot nyt varmaan niin kuin iskenut semmoisen suoneen, jos mä ajattelin ihan itseäni, mun piti ottaa se vihreä pilleri, kun mä menin soittamaan. Joo. Niin olisiko muita tapoja? Just. niin nyt sä kun, siis sä muusikot ja musiikin opiskelijat ja kaikki opiskelijat varmaan, mutta ehkä erityisesti musiikin opiskelijat, niin ovat niin semmoisen niin kuin lahjakkuustarkkailun alla, että riitätkö, kelpaatko, oletko hyvä. Että siitä tulee helposti semmoinen valtava niin kuin suorituspaine, johon pitää ottaa se vihreä pilleri, jos ei muuta keksi. Niin ootko sä, miten mä sanoisin, onko sun se läsnäolo ikään kuin auttanut näitä muusikoita käsittelemään sitä, mikä on sen instrumentin takana? Koska mä ymmärrän, että tätä tarvitaan ihan valtavasti siellä. Kyllä. Joo, tarvitaan. Ja senhän havaitsen tuolla, että tulijoita olisi paljon. Joo. Ja juuri se, että tulla ilman sitä soitinta, saa pulputa siis iloisia asioita, puhua itsestään ja niin kuin nostaa haasteellisia asioita esille, tuoda myöskin se herkkyys ja jännittyneisyys. Ja, niin. ja tietysti, koska mulla on siitä ihan kokemusta, että on ollut kova jännittämään ja on saanut paniikkihäiriöitä ja paniikkikohtauksia ja muita, niin siitä on sitten hyvä myöskin keskustella. Ja sitten kun sitä keskustelee, niin se voi useinkin johtaa siihen, että sitten hymyillään ja nauretaan ja että vapaudutaan. Eikä tarvitse ottaa sitä vihreitä pilleriä. Ei tarvitse ottaa sitä. No, nythän sulla on myöskin vahvasti ollut niin kuin säveltäminen mukana. Ja kun mä oon tehnyt vuosikaudet niin kuin kirjoja, niin mitä enemmän mä niitä teen, niin sitä enemmän mun vahvistuu semmoinen kokemus, että minä en niinkään niitä kirjoita, vaan minussa kirjoitetaan. Että se kirjoittaminen tapahtuu semmoisessa niin kuin intensiivisessä läsnäolon tilassa, tässä hetkessä läsnä ollen paikassa, joka avautuu ikään kuin ylöspäin. Niin silloin sä muutut semmoiseksi kanavaksi tai putkeksi, jonka kautta joku haluaa sulle haluaa ilmaista sun kautta asioita. Ja mä koen tämän hyvin vahvasti niin kuin kirjoittamisessa, se lisääntyy, että minussa kirjoitetaan, että minä en kirjoita. Onko sulla sama kokemus? No kyllä on osittain. Ja jotta tämä onnistuu, niin koen myöskin se, että kun tämähän ei ole mikään suoritus todellakaan, vaan että ensinnäkin mä oon kokenut sen tärkeyden myöskin hiljentyä, jotta on se mahdollisuus siihen, että sinussa soitetaan, sinussa tanssitaan, sinussa kirjoitetaan. Niin, että sä oot läsnä. Joo, että jos on kovasti kiire ja suorituspaineita, tai voin puhua vaan itsestäni, niin silloin kyllä saattaa mennä kiinni se tötsä. Joo. Mä oon ajatellut näin, että kun se läsnäolon tilahan, sehän on valtavan kiehtova tila, koska siinä tapahtuu asioita ilman, että sä paat mitään tapahtumaan. Joo. Niin mä oon miettinyt sitä, että silloinhan tulee tosi tärkeäksi kysymys, että miten siihen pääsee, siihen tilaan. Niin. Ja mä oon huomannut, että ensimmäinen edellytys läsnäolon tilaan pääsemiseksi on rohkeus menettää kontrolli. Eli sinusta tulee tietämätön, hallitsematon, osaamaton, haavoittuva. Joo. Ja ehkä se haavoittuvuus on juuri se tila, joka pitää olla, jotta sun kautta tulee asioita ilmaistuksi. Just näin. Että et sä valtaa niitä ja hallitse niitä ja kontrolloi niitä. Ja silloin sun täytyy uskaltaa olla osaamaton satojen ihmisten edessä. Ja antaa tulla se, mikä tulee. Joo. Se on musta äärettömän kiehtova asia. On se kiehtova ja vapauttava. Ja vapauttava myös. Mutta pelon kanssa
siihen ei pääse. Ei. Koska se pelko johtaa siihen, että sä rupeat niin kuin hallitsemaan. Mm. Jollain tavalla sä rupeat suorittaa sitä, jotta sä selviydyt. Mm. Mm. Niin silloin, kun sä tavallaan niin kuin oot turvassa itsessäsi, niin sun ei tarvitse tuottaa mitään ulkoisia selviytymisen merkkejä, koska sä jo selviydyt, koska sä olet jo kaiken menettänyt. niin sä vaan olet. Joo. Joo. Hienosti kuvailet tota, ja, mutta että mä koen kyllä, että tähän tarvitaan sitten vähän niin kuin vetoapuakin. Niin, minkälaista? Ja just semmoista kantamista. No esimerkiksi niin kuin omalla kohdalla, että myöskin uskaltautuu puhumaan omista kipukohdistaan, jännityksistään ynnä muista. Ja myöskin just tuolla Sibelius Akatemiassa esimerkiksi, että sä saat näyttäytyä kokonaisuutena. Joo, kyllä. Herkkänä haavoittuvana. Ja, Että sun tarvitsee olla olevia. Niin, joo. Parempi ja teknisempi ja lahjakkaampi kuin mitä koska senä, niin just näin ja senhän huomaa myöskin opiskelijassa, että jos on joku, vaikka että joku kohta ei tahdo oikein sujua, niin sitten kun sitä rupeaa tutkimaan ja että huomaa esimerkiksi, että on jännityksiä kehossa ja muutenkin, että sitten kun sitä rupeaa avaamaan, vaan siis että puhuu, että minkälainen tunne sulla ylipäätänsä on, niin hetken kuluttaa se sujuukin. Joo. Että se on niinku just tätä. Mä oon viime aikoina katsonut hyvin paljon tennistä, joka on hyvin herkkä peli. Siis se pienikin jännitys saa sut tavallaan niin kun tekee virheen. Joo. Ja se näkyy esimerkiksi niin, että jos sulla tulee joku helppo pallo, sä oot ihan varma siitä, että sä pystyt sijoittamaan sen niin, että toinen ei sitä saa, niin sä lyötkin verkkoon sen. Joo. Miksi? Koska sä et ole enää läsnä, sä oot jo siinä lopputuloksessa. Joo, semmoisessa kontrollissa. Niin, niin sä jo tavallaan niin kuin haluat sen lopputuloksen tekemättä sitä asiaa ensin, jolloin sä lyöt sen verkkoon. Mm-hmm. Ja se on niin äärettömän niin kuin paljastava tennis, koska kaikki läsnäolemattomuudet luovat tilan, jossa sä et enää esimerkiksi katso palloa, et ole rento, et ole tässä hetkessä. Ja sitten pätee kaikki. Sehän pätee ihan kaikki. Kyllä. Mullahan on ollut hirveän pelottavaa aikoinaan niin kuin nousta ihmisten eteen esiintymään ja puhumaan. Se on ollut kauhun paikka. Ja mä oon saattanut jotain esiintymistä pelätä niin kuin monta vuorokautta ennen sitä. Joo. Sitten mä ymmärsin kerran, että mä muistan, että mä istun lentokoneessa ja mulla oli hyvä olla. Mä olin menossa jonnekin luennoimaan ja siellä oli satoja ihmisiä odottamassa. Ja sitten mun tuli mieleen se, että siellä ne kaikki ovat odottamassa minua, mitätöimässä minua, osoittamassa, että olen kykenemätön. Ja silloin mun tuli kauhu. Ja se oli se, joka musta oli aina ollut. Mutta siinä kohtaa mä tajusin sen, että mä olin itse sen ajatuksen myötä ottanut sen siihen. Ja poistunut siitä läsnäolon tilasta. Sitten mun tuli sellainen ajatus, että olisiko mahdollista, että mä en tästä läsnäolon tilasta poistukaan. Vaan mä pysyn tässä, kun menen sinne estradille. Se oli ensin, että ei se ole mahdollista. Siellähän pitää olla kauhuissaan. Niin sitten mä taisin, että ei tarvitse. Mähän voin pysyä tässä. Ja sen kokemuksen jälkeen mä oon aina pysynyt. Mä en mikään enää pelata. Mä en mihin tahansa, mikä on se tilanne tahansa. Niin mä tajun, että ensimmäinen edellytys läsnäolon tilan pääsemiseksi on rohkeus menettää kontrolli. Just näin. Jalka, mä menen joka paikkaan tyhjänä, osaamattomana, ei tietävänä. Joo, just näin. Ja se on niin ihme juttu, että sitten kaikki tavallaan tulee, mitä se tilanne tarvitsee. Joo, ja se rupeaa vapauttaa energioita sieltä ympäriltä, monenlaisia. Joo. Ja mä huomaan niin kuin puhuvani asioita, joita mä en tiennyt tietäväni. Joo. Koska ne tulee jostain. Tuo on ihan huima. Joo.
Mä oon istunut tämmöisellä aitiopaikalla, tai paikalla, jota mä nimitän aitiopaikaksi, ihmisyyden äärellä hyvin pitkään. Mä oon nyt jo 93-vuotias, jotenka mä oon tehnyt tätä työtä hyvin pitkään. Ja siellä, kun mä oon ollut tämmöisen niin kuin aidon, paljon rehellisen, haavoittuvan ihmisyyden äärellä, niin mä oon päässyt katsomaan ihmisessä aika syvälle. Kun ne ihmiset, joita mä tapaan, niin ne eivät ole ihmisiä, jotka pyrkivät itsensä peittämään ja suojautumaan, vaan pikemminkin päinvastoin olemaan totta. Niin siinä semmoisella aitiopaikalla, kun saa istua pitkään, niin oppii ihmisestä jotain hyvin tärkeää. Yksi asia, mikä mä oon oppinut, on se, että me kaikki ihmiset ollaan täysin erilaisia. Ainutkertaisia ja ainutlaatuisia. Toista sellaista kuin Maria Kalaniemi ei ole koskaan ollut, ei ole nyt, eikä tule olemaan. Niin, jos meitä tällä hetkellä on, mitä meitä on, lähes 8 miljardia ihmistä, ja jos laskee ne, jotka on ollut ja ne, jotka tulee, niin tämä, jos joku on ihme, että miten me voidaan olla kaikki ne erilaisia. Ja sitten, jotta me pystyisimme toisimme samastumaan, niin meidän täytyy samalla olla myöskin samanlaisia. Ja se, joka tekee, kun menee ihmisen riittävän syvällä, niin sieltä jostain löytää sellaisen tason tai ulottuvuuden, joka tekee meistä kaikista samanlaisia. Ja se on syvä nähdyksi, kuulluksi ja kohdatuksi tulemisen tarve. Ja mä ajattelen jopa niin, että me ihmiset synnymme siksi, joka me olemme. Vain sitä mukaan, kun me tulemme nähdyksi ja kohdatuksi. Et niin kauan, kun kukaan ei meitä näe, niin me jäämme itsellemme mysteeriksi. Emme synny. Synnymme fyysisesti, mutta emme psyykkisesti. Ja se tarkoittaa sitä, että me ei oikeastaan eletä, vaan me selviydytään hengissä. Ja siksi tämä meidän syvin ihmisyytemme toteutuu vain haavoittuvuudessa. Et niin kauan kuin me olemme oman vahvuutemme ja voimamme ja suvereeniutemme varassa, niin me emme elä. Ja siksi se on mielenkiintoista niin kuin ajatella, että jos meidän syvin ihmisyytemme on haavoittuvuutta ja että meidän syvin tarpeemme on nähdyksi ja kuulluksi tuleminen, kohdatuksi tuleminen, niin se on samalla myöskin meidän syvin pelkomme, ettei vain kukaan näe minua ja etten vain paljastuisi. Niin miten sä koet tämän, niin kuin tämän, tavallaan tämän, ja kaksi täysin erilaista napaa, mitkä meissä niin kuin on? No omakohtaisesti olen käynyt tämän läpi, voisiko sanoa aika juurta jaksaan juuri se, että miten olennaista se on, että saa tulla kohdatuksi, nähdyksi ja kuulluksi kokonaisuutena. Ja että mä tarvitsen muita ihmisiä ympärilleni. Ja myöskin sitten pelon kautta, jos mä vangitsen itseni semmoiseen pelkoon, kontrollointiin, niin mä en näyttäydy koskaan syvimmiltään semmoisena kuin mä olen, jolloin se jää just semmoinen, saattaa jäädä semmoinen möykky. Joo. Ja pelko. Niin. Ja että sitten tuossa aikaisemmin puhuttiin siitä musiikista ja harmonikasta, niin halusin sen vielä sanoa, että mä koen, että se harmonikka on se haitariharmonikka on, miten sitä nyt sanoisi, niin kuin ikään kuin pakottanut mut olemaan läsnä. Et kun mä soitan, joo, niin se on niin, mä tunnen, että mä oon niin kuin läsnä ja haavoittuva, koska sen kautta tulee siis ne syvimmät, semmoiset arkaisetkin
tuntemukset. Joo, kyllä. Mä mietin vielä sitä, että jos, miten on mahdollista ja mistä se johtuu, että samalla kun meidän syvin tarve on se, että joku mut näkee, niin miksi se samalla on mun suurin pelkoni? Mm. Ja mä ajattelin, että se voisi johtua siitä, että ne ihmiset, jotka on mun ollessani pieni, ympäröineet mut ja olleet mun lähellä, niin ne ovat ihmisiä, jotka ovat katsoneet minua ja samalla haavoittaneet. Mm. Eli mä yhdistän tavallaan semmoisen niin kuin läheisyyden haavoittumiseen. Mm. Eli ne ihmiset eivät katsoneet niin kuin rakkaudella, arvostuksella, kunnioituksella, vaan jollain tavalla vääristäen. Mm. Niin silloin siitä syntyy semmoinen niin kuin, että en halua enää haavoittua, en halua olla totta, en halua näkyä. Joo. Elän niin, että kukaan ei näe minua. Niin. Ja yksi tapa tehdä se on esimerkiksi huolehtia siitä, että aina kiire. Joo. Kun on aina kiire, niin sä et ole koskaan läsnä. Mm. Ja kun sä et ole koskaan läsnä, niin kukaan ei näe sua. Kyllä se näin on. Sen takia mä viljelenkin usein, no näinä aikoina niin, myöskin sitä, että kun joku kysyy, että mitä sä teet, niin mä sanon, että mä makaan sohvalla. Niin. Se on jännä, kun ajatellaan läsnäoloa. Niin ihmiset helposti ajattelee, että se on laiskutta. Joo. Tai se on sitä, että ei tee mitään. Joo. Ja että on passiivinen. Mm. Mutta läsnäolohan on sitä, että on yhteydessä itteensä, oman syvyyteensä. Joo. Ja silloin sä voit olla hyvinkin aktiivinen. Joo. Ja koska kaikki se, mitä sä teet, kumpuaa lopulta siitä, kuka sä olet. Mm. Koska sulla on yhteys siihen, kuka sä olet. Kyllä. Niin tää on tavallaan se, jos ajattelee taiteen tekemistä. Mm. Niin kyllähän se pitäisi kaiken, mitä sä teet, nousta siitä, kuka sä olet. Mm. Ja silloin ihmiset vaistoa tämän. Joo. Koska silloin, kun se, mikä syntyy esiintyessä tai mikä se on, se opetustilanne tai mikä se on. Se, joka syntyy siinä, niin ihmiset vaistaa, se syntyy siinä hetkessä, että sitä ei ole luotu etukäteen. Mm. Ja siihen tulee semmoinen kiehtovuus ja semmoinen, että halutaan tavallaan, että siinä malttaa tuskin hengittää, kun vaistoo sen, että toinen tuottaa sen tässä hetkessä, mitä siinä tapahtuu. Joo, ja on niin sanotusti aito ja totta. Kyllä, haavoittuva. Haavoittuva. Joo. Näyttäytyy omana itsenään. Joo. Miltä se tuntuu, kun tässä ollaan hetki istuttu? No tulee jotenkin onnelliseksi siitä, että esimerkiksi me puhutaan tällaisista asioista, mitkä on, mitä onneksi voi myöskin, mitä mä koen, että näitä pystyy niin kuin, pystyy myöskin sillä lailla niin kuin semmoisen kasvun kautta, niin, että pystyy menemään eteenpäin omassa kasvussaan. Joo, kyllä. Ihmisenä oleminen on ihmiseksi tulemista. Just niin, joo, kyllä. Ihmisyys ja inhimillisyys ja suostuminen myöskin sitten semmoiseen niin kuin kasvuun. Joo, kyllä. Että kyllähän ne on tosi isoja asioita. Joo. Ja kun mä mietin sinua ja sitä meidän yhteistyötä, niin kyllähän susta on syntynyt semmoinen vahva vaikutelma, että sä suostut. Mm. Sä oot rohkea ja sä oot valmis menettää kontrollin. Mm. Siis siinä mielessä, että sä luovutat. Mm. Ja sehän on edellytys sille, että kasvaa. Mm. Ja edellytys myöskin, että sitten on tilaa jollekin muulle. Nimenomaan, joo. Kyllä. Joo. Mulla on yksi kirja tässä, jonka mä halusin sulle antaa, tämmöinen kuin Ihmisyyden matkamies. En ole sitä itse kirjoittanut, mutta sen on joku minusta kirjoittanut, Tommi Sarlin, ja mä tiedän, että sulla ei ole tätä. Ei ole. Mielelläni annan sen sulle, jos kiitos. Jos sopii. Ihan. Voit myöskin kieltää sen, en halua. Sekin sopii mulle. Kiitos, otan mieluusti vastaan. Toi, ole hyvä. Kiitos lämmin, Tommi. Ja hienoa, että olit. Kiitos, kun sain olla. Ja hienoa, että olit ja hienoa, että olet. Kiitos ja kiitos samoin. No nyt me ollaan tässä
hetki istuttu. Nämähän on niin isoja asioita, että olisi pitänyt olla paljon enemmän aikaa. Tässä olla viikko tai kuukausi tai muutama vuosi. Mutta jos ajattelet sitä, että sä tulit tänne hetkeksi, niin millainen kokemus tämä sulla on ollut? Lämminhenkinen. Kiitollinen, että sain tulla. Ja kuten sanottu, mä tunnen kyllä suurta pienuuttakin tässä, että nämä on niin isoja asioita. Mutta että se, mikä on ihanaa, on, että matka jatkuu ja matka jatkuu. Ja matka jatkuu. Kyllä. Okei, okay. Kiitos. Kiitos, Tommi. Kiitos, Maria.